On onnistumista vain, jos on onnistumista vain, jos on onnistumisavain vain. Ja joskus on istumista vain, on istumista vain. Ja joskus vainotut istuvat jossain vain, ja joskus vainotut istuvat jossain vain, koska on taskussa vainon avain vain. Ja joskus on onnistumista vain, jos on onnistumisavain vain, tai koska vaino on onnistumista vain, koska onnistuminen on realiteetin testauksen hitautta vain.